Ollaan nyt Vantaan Lillaksen tilalla. Tämä on ollut Mortensbyn keskiaikainen kyläpaikka. Mortensby on yksi Vantaan monista keskiaikaisista kylistä. Tämä paikka on aika jännä siitä, että no ensinnäkin mä oon vetänyt kaivauksia täällä kolmena vuonna, 2011 ja 2013 välillä. Ja me ollaan löydetty kaikkea siistiä täällä. Tässä on paljon kerroksia tässä paikassa. Ensinnäkin täällä on, vaikka puhuin keskiajasta, niin täällä on asuttu myös kivikaudella. Kivikaudella niin maisema oli hyvin erilaista kuin nykyään. Kivikaudella tämä paikka, niin tämä oli pieni saari ulkosaaristossa ja nämä pellot, mitä nykyään on tässä kontin ympärillä, ne oli merenpohjaa. Eli pieni ulkosaariston saari, jonne kivikaudella tultiin ja niillä oli keramisia astioita mukana, ne ehkä löi kiviesineitä täällä näin, täällä kiviesineiden valmistuksessa ilmaantunutta kvartsia löytynyt esimerkiksi. Mutta keskiajalla tänne muutti uusia ihmisiä tänne näin. Silloin tämä meri oli vetäytynyt ja täällä oli joki tässä lähellä jäänyt paikalle. Ja keskiajalta me tiedetään, että täällä on asunut Göran Bunde-niminen henkilö. Göran Bunde oli rikkain kauppias Vantaalla 1500-luvulla. Ja Göran Bunden ja hänen jälkeläisten ja hänen sukulaistensa tavaroita, niitä me ollaan täältä paljon löydetty ja myös heidän rakennuksiaan. Täällä on ollut ainakin kolme päällekkäistä rakennusta, kellareita, kaivo ja kaikennäköisiä esineitä, mitä he ovat jättäneet jälkeensä. Ja esineet, niin ne näyttää sitä, että maailma niin keskiajallakin niin se oli aika kansainvälinen. Euroopastakin niin kulkeutui erilaisia esineitä eri puolilta Eurooppaa tänne näin. Se oli hansakauppa. Ansiota. Hansa yhdisti pikemmin kuin erotti Eurooppaa toisistaan nimenomaan Itämeren kautta. Ehkä Itämeri, semmoinen iso Euroopan laajuinen sisämeri, niin sitä kautta niin hansakauppiaat kulki ja toi tänne tavaroita. Ja aika jännä ajatella, että täältä Vantaalta löytyy ihan samanlaisia tavaroita keskiajalta kuin esimerkiksi saksalaisissa, balttilaisissa ja keskieurooppalaisissa kaupungeissa. Tässä on muutamia esimerkkejä, mitä tänne on tullut tänne Lillakseen tässä taulussa kuvissa. Tässä on esimerkiksi rukousnauhan helmiä tullut jostain Keski-Euroopasta. Venäjän suunnalta on tullut pronssi-ikoneita. Sitten on kivisaviastioita, jotka on Kölnissä valmistettu. Ne on tänne kulkeutunut. Sitten meillä on jännä esimerkiksi lopuksi, mistä voisin kertoa, on tämä kukkohana. Ja kukkohanan takia meillä on suomen kielessä nykyäänkin sana hana. Ensimmäiset hanat, jotka Suomeen tuli, oli nimenomaan tällaisia tynnyri-oluthanoja. Ja todella tavanomainen koristeaihe niissä oli tämä kukko. Ja ehkä tämä on ostettu nimenomaan hansakauppialta, joka puhui saksaa. Ja hän on sitten kertonut, että tätä hanaa koristaa kukko, eli saksat haane. Eli tuosta saksan kukkoa tarkoittavasta sana haane on jäänyt suomen kieleen nykyäänkin elämään sana hana.